Sitten tällä reffiseillä on +10. Joo, okei, eikä se tönäsee sitä ja vähän savuaa ton munkin vaatteet, mutta sen kummempaa ei näytä tapahtuvan. Limat tipahtaa sen vaatteista ennen kuin mitään sen kummempaa tapahtuu. Sitten toi Hägi. Katsotaanpas, mitäs tuollainen mörssöt voisi tehdä. Joo. Se kävelee tohon. Ja. Every two caster levels on okei, eikö se saa? 1, 2, 3, 4. Okei. Se kävelee tuohon ja katsoo, Mikko, sinun hahmoasi siihen virnistäen ystävällisesti. Mitä sinulle tulee mieleen? Äiti. Ivi, mutta se ei saa deksaa siihen. Sitten se niin nostaa toista kättä ja ampuu sinulle kohti magic missileitä. Ok, 1 Niin. 11 pistettä tuikutusta make. No ne magic missilet tulee mua kohti ja sitten semmonen 10 senttiä musta, niin kun ne magic missilet osuu, niin sen ilmestyy semmonen kilpi, mikä on muutunut näkymättömän ja se vaan imee ne kaikki itteensä. Ja minä vedin sitä takaisin sille. Hagille. Mulla on ollut, Muistatko tästä jotain muistoja mieleen, että näin äitikin tapasi tehdä minulle? Niin, silloin kun on ollut tuhma poika, niin äiti tapasi ampua minun magic missileillä. Juuri näin. Denston ei varmaan vieläkään pysty tekemään mitään. En usko, en minä tiedä. Olmerkaan ei varmaan vielä ole pystyssä. Joo. Olmi ruikuttaa nurkassa. Iekurin vuoro tehdä teknisiä temppuja. Joo. Missä ihmisen Polmer muuten on? Polmer on kissan alla. Joo. Hyvä. Iekur puraisee. 13. Ei osu. Ei. Nepelon ei voi oikein tehdä mitään muuta kuin soittaa. Mordi on kaas vähän niin kuin hengittää turhan nopeasti taustalla. Arja alkaa todeta, että häneltä alkaa temput vähissä. Astuu tohon kuitenkin ja ampuu magic missileä. Se on sitten 3D4 plus 1. Se ei kauhean paljon. Päästään tuikutusvahinkoon. Jolmi pääsee vetämään Fury of Blowsia. Se tekee +4 +4 -1. No niinku base attack bonukset sitten siihen niin sen, millä se Dexalla se varmaan osuu. Niin elikkä Dexa bonus +4 ja D20, Dexa bonus +4 +2 D20 ja Dexa bonus -1. Ja Okei, no sitten siinä on enemmän järkeä kieltämättä. Se on +8 siinä tapauksessa. Ensimmäinen, toinen ja aivan naurettavan pienet heitot. Se on -1. Joo, eli se on sitten se on 3 tai joku tämmönen. Joo, siis Fury of Blows menee ihan vaan niinku
Tyhjää. 8-4-4-3. Ulmas, sinun vuorosi. No, tuo Mörsö heittää reffiä. Joo. Mielenkiintoinen tää sun tulipallosysteemi. 16 epäonnistuu, ottaa damage. Joo. ...24 pistettä vahinkoa. Yes. Se on niinku joka roundi 6-levelin velhon ampuma tai sorkon ampuma tulipallo siinä samassa kohdassa. Ja se seuraa. Se ei ole tekään että te kaikki saa siihen yhteen. Joo, mä näen. Joo. Kuinka kauan toi kestää toi tulipallo? Vielä 3 roundia. Okay. Mä voin taipua toisen. Teekö sä jotain vielä? No ammun Haagia nyt kun siellä ampuu vuonna ammun sitä Scorching Raylla. Jep. Molemmat varmaan osuu. Voiko Loitsu krita? Tietääkseni ei. Harri, mitä voiko? Raid voi kritata, ainakin. Okay. Joo, se on Raid. Niin, otetaan krittaako? 23. Kaikki mun tietääkseni, missä on niinku joku numeerinen juttu mukana ja sen niinku kun heitetään osumista, ne voi kritata. Elikkä 23 osuu konfirmoituuko se kritti? 2-3. Joo, kyllä. Joo. Elikkä se on nyt sitten semmonen vaatimaton. Tossa tuo jotakin ihan naurettavaa damagea. 12 siitä. 46 pistettä vahinkoa. Sillä on... Joo. Sellainen jännä huomio pitää sanoa. Että se syö Scorching Rayta vai? Suurin piirtein joo. Se avaa suunsa ja syö sen sun Scorching Ray. Sillä on... Saat flashbackin takaisin menneisyyteen ja tajuat unisena ollesi luokkahuoneessa sillä tunnilla, kun teille kerrottiin, että Night Hackit ovat muuten immuuneja tulelle. Joo. Tuossa vaan se, että toi olisi oikeesti niinku melkein instakipannut otuksen. Ja se laittaa niinku hampaansa kiinni sen jälkeen, kun se on niellyt sen sun tulivasamas ja siellä nousee savua suusta. Sieltä on vähän sellainen niinku heavy metal kansi mieleen. Nyt oikeasti miettiä, että mitä helvettiä mä tolle teen. Toi Nighthackille. Mulla meinaan... Kaikki damageloitsut on meinaan tuliloitsuja. Joo, se on tyypillinen niinku ongelma. Pitäisi olla se, mikä Kyösti sanoi silloin, se joku ihmetyyppi, joka pystyy vaihtamaan niitä elementtejä niinku lennosta. Niin, tai siis olla niinku muutama tuliloitsu ja sitten olla jotain muita loitsuja, vaikka niinku lightning boltti tulipallon tilalla tai jotain tämmöistä sitä, että sitten voi räikiä sitä päin näköä, jos... Nykykaasu katossa nyt, ja kun se on ollut 5 roundia tossa pystys. Joo. On hirvityksen vuoro, joka vetää full attackin munkkia kohti tällä kertaa. Ja osuu kerran. Ja 5 vahinkoa munkkiin. Ja sitten munkki heittää sen naurettavaa reffiä. Epäonnistuu. Joo. Nyt näette sen, että otuksen koskettaa ton munkin rintaa vähän turhan pitkän aikaa. Ja kun munkki pääsee vihdoinkin irti sen otuksen kämmenestä, niin huomaatte kuinka sen nahkapanssari, studded leatheri, niin sulaa hänen päältään pois. Samoin se paita, joka oli siinä alla, ja nyt tuo munkki on niinku yläosattomissa silleen ilman panssaria siinä, katsoo, että... No vittu!
Joo, eikä siinä on tuo korrosive-kosketuksen ikävä puoli. Nighthack sen sijaan pitää jotakin uutta peliä. Tässä taitaa tulla vaan niin kuin ottamahan, ehtii vaan puremaan. Joo. Se kävelee Mikko tuohon sun etehes. Heittääkö se tuosta vedessä kävelemistä mitään tsekkiä, että kaatuuko se? Heitetään sieltä tsekkiä. Ehtii. Se kävelee siinä turhankin luontevasti. Joo. Kävelee sun luokse tosiaan ja kurasee sua. Sillä on se -2 edelleen, ei Outti Harri. Joo, se kestää jonkun 8 tuntia. Joo, okei, se kestää pitkään. 16 sua aseta vastaan. Ei osu. Okei. Äitisi, ihan tulee mieleen varmaan äitisi suudelmayritykset pienenä. Joo, ne oli vähän tämmösiä villejä. Äitillä oli 7 kieltä, niin ne oli vähän tämmösiä mielenkiintoisia operaatioita aina. Joo. Denston, oliko se nyt niin, että se paralyysi kesti teidän osalla niin 8 vuoroa, oliko se näin? Jos musta ei ole menty ohi ihan älyttömästi, niin sitä on vielä 2 vuoroa jäljellä. Okei, joo. No sitten ollaan ihan niin aikataulussa, koska Denstonilla on sama. Se ei pysty tekemään mitään, sä et pysty tekemään mitään, Olmi ei voi tehdä mitään, Iekur voisi tehdä, eli heitä ero hyökkäystä. Iekur hyökkäys... 15. Ei ku. Joo, ei osu. 14. 14. Joo, ei osu. Nepelos soittaa, Mordi ei pysty tekemään mitään, Arjan vuoro. Arja taitaa uhata kohtaloaan, se mennä auttamaan flänkkäämisessä, vaikka se ei nyt itse pysty tekemään, mutta on iskeä kämäsellä tikarilla. Joo, varmaan ihan naurettavaa pieni chance. Sellaista, mutta Jolmi saa nyt uuteen Fury of Blowsiin enemmän. Eikös Fury of Blows ota kuitenkin niinku flankkibonuksen kanssa? Ottaa. Ja se saa viimein sneak attackattua sitä. Tää on munkki. Munkki ei Ai jaa. Eiks meillä ollut joku rogue? Niin se on tuolla nurkassa pelossaansa, kun sillä ei villiseivi kestänyt. Joo. Osuu ja... Se on 5, jos mä lasken Katson nyt delfiinejä, mä ymmärrän, että ne on ilmapalloja. Joo, ehkä. Munkin damage on nyt sitten... Ne on pieniä, niin 2d4 plus sen plus 4. Joo. Se paukuttaa tuota olentoa, mutta se ei näytä tuntevan oikein mitään. Se ennemmin huolissaansa tuo otus ilmeisesti tuosta tulesta kuin ton Jolmin lyönneistä. Ulmaksen vuoro. En yhtään tykkää tuosta otuksista, mikä mun edessä on. Elikkä minä läppäsin sitä Vampiric Touchilla päin näköä. Oikein. Aseita vastaan, 27. Osuu. Joo. Sitten vahinkoa. Siitä on... siitä on 17 pistettä on necrotic damagea ja sitten toi 6 pistettä on happodamagea. Joo. Ja mä otan siitä sitten 17 temporal hit pointtia. Joo. Kyllä se näyttää siltä, että tämä tehosi niinku paljon paremmin kuin se tuli, jota sä ammuut aikaisemmin. Se näyttää ottaneen ihan kaiken niinku sisään. Joo, ja sitten toi karvamörsy heittää reffiseivin, että kyllä tuo pallo sitä. Joo. Se onnistuu väistämään. Joo, se onnistuu väistämään sitä palloa tällä kertaa. Joo. Ja sitten se on sen
Mösön vuorosta. Mösö heittää aikaisemmasta grillauksesta, niin heittää reffiseviä taas, sitten sammuu, se tuli vai pysyykö se tuli grillauksessa? Pysyy, eli... Vahinko? 6 pistettä lisää vahinkoa. Joo. Toi Mösö hakkaa teidän munkkia ja osuu molemmilla. Tekee siis 2d6 plus 4 vahinkoa. 15. Tää munkki alkaa näyttää jo siltä, että niinku... käynyt jo vähän niinku tuossa Battle Royaleissa. Ottanut... mikä se nyt onkaan se filmi, missä ne ottaa niin Osaako meni hyvä referenssi ihan täysin ohitte? Fight Club vai? Fight Clubissa, joo. Kiitos Mikko. Mä ajattelin, jos ne ottaa niinku matsia kesken ja se vetää toisessa turpaan yhtälöä vai? Ilman paitaa. Hikisinä miehet. Ihanaa. Ihanaa kaikkea. Mä veikkaan, että toi monta sun kestää tästä tulee. Onko siinä mitään rupattu tossa omilta? Ja niinku... on kämäne. Ei voi mitään. Katsotaan, miltä muuta se osaa. Se koittaa tehdä tätä seuraavaa ilkeää äitien temppua, jota sullekin on varmasti koitettu tehdä lapsena. Joo. Se hymisee hetken tuutulaulua ja pakottaa sut heittämään will savea. DC 14 will save. Sä saat sen tosta ton Bardin musiikista. Joo. Ja onko se Sleepy vai? Se on Sleepy. No, Sleepy ei varmaan toimi, mulla on liikaa HD:tä. Pitäis olla Deeper Slumber, että se toimii HD 10 saakka. No sitten se toimii johonkin, Sleepyhän toimii johonkin HD 3 tai jotain tämmöstä. Joo, mä en tajua minkä takia täällä on tällä hetkellä. Sillä napataan pikkukakaroita. Niin, tietenkin. Ne syödään. Ihan liian aikuinen semmoseen. Minä muistan, kuinka äitini... No tuolla on varmaan hyvin mielenkiintoinen perhe tällä hahmolla. Pitääpä jossain vaiheessa tehdä joku oikein lista siitä, mitä kaikkea tämän perheessä on ollut. Isoisäiti oli musta. Hän yrittää suudella, eli toisin sanoen purran naamastasi palaa irti 23 sun asetelmasta. On. Joo. Tekee suhun sitten Ei ootas, itse asiassa katsotaan oikein, mikä toi mun AC on kokonaisuudessaan. Hyvä. Katso. Kun tää on höpötti, tää ottaa bonusta siihen. Sitten täällä on dotke. Joo, mulla on 20 aseita, joo. Joo, ole asu. Joo. Heitä, otat 14 pistettä damagea ja heitä mulle forttiseivi. Joo. Otetaan aivan järkyttävän huonoa, se on forttiseivi, mutta katsotaan. Katsotaan, mitä tästä tulee. Joo. Parempi tulla iso. 12. Ja sä laskit sen plus 2 kanssa. Joo, ei 14. Joo. Ei se riitä, mutta siitä ei tuu mitään välitöntä vaikutusta. Ota vaan damage pois ja pidetään mielessä, että sä feilasit tuon forttisave. Joo. Mä otan tuohon vaikka joku punaisen pallon tai jotain, joka viittaa sitä, että se on feilannut sen forttisave. Joo. Niin, joo, eikä mulla on vielä 4 kappaletta niitä 3 kappaletta niitä temporalisin pointti jäljellä, mitä mä otin sitten, kun mä läppäsin tuoda. Hyvä. Ei pysty vielä tekemään mitään, eikä Polneri kautta.
Joo. Elikkä onko se nyt sitten, Harri, että te ensi vuorolla pystytte vai sitä seuraa? No, menee 7. kierros ja vielä ensi kierros menee paralyysissä. Koko. Olme saa kasattua itsensä ja lähtee vetämään sellaista rohkaisuhyppyä tosta ylitteen. Ja kaatuu naamansa sinne niin, menee tajuttomaksi ja hukkuu. Itse asiassa, nyt kun otit asian puheeksi, niin se liukastelee tänne toiselle puolelle silleen. Hyppää, tuleekin tuossa puolessa välissä niin maahan, liukastuu naamalle ja se lyö otsansa sinne pohjaan ja on tajuton siinä naama veden alla. Jekur ilmeisesti ei onnistunut hyökkäyksessä. Morty yhä inisee tuolla nurkassa. Arianne yrittää antaa pänkkipunareita, mutta tossa vaiheessa näyttää jo aika pahalta. Kyllä Aria taitaa pysyä tossa vielä. Heittää Magic Miss. Ei Magic Miss. No, hyökätähän vaan Northwoods. Joo, kyllä se. Joo, ei se huitoo veitsellä tuon otuksen selkään, mutta ei tunnu löytävän niinku heikkoa kohtaa. Joo. Jolm vetää viimeisen Fury of Blownsa, mikä tuolta mieheltä löytyy. Epäonnistu. Ei se oo. Kaikki 8. Se on heittänyt ihan naurettavan pieniä noista kaikista sen lyönneistä aina. Kyllä. No sitten ei se muuta kuin sinä, Mikko. Karvautus heittää rehtiä. Joo. Onnistuu Ja väistämään. sitten se heittää jotain naurettavan isoa tietysti. Joo. Sitten mä läppäsin noitaa. Stats AC ei varmaan osu. Oota hetki. 15 itse asiassa Stats AC. Osu. Ok. Ja sitten se ottaa... ...19 pistettä vahinkoa. Joo, se on taas se vampyyri. Joo, ja siinä on vähän happoa mukana. Ja mun sen takki, millä mä voin siirtää mun Bloodline-povereita mun loitsuihin, niin se läppäsi happoa mukana. Elikkä siitä tulee nyt sitten sitä necrotic damagea tulee 13 pistettä. Mä otan sen verran temporary hit pointteja, eli mä oon nyt taas 17 temporary hit pointissa. Sitä lähdettiin. Sun happeri jää yllättävän hyvin tässä meneessä. No joo, siis tähän on oikeesti... Aina tässä on, jos joku oikeesti lyö oikein niin sillä että oikeesti tuntuu, niin sitten tää menee kerrallaan kanveesiin, mutta tää on ihan aika mutta on Improved niin menee, että tähän ei saa, kun tää läppäsee kasvoille, niin tähän ei saa attack opportunityä. Ja sitten niin sitten tää tekee 5 feettiin niitä läppäsyitä. Ja sitten täällä on tuo no sillä että se saa paljon bonusta siihen osumiseen. Sitten ja sitten vuorohan se heittää reffisaveä. Taitaa onnistua. Joo, sammuu, eli ei palaa enää, mutta pallo jää siihen kuitenkin. Joo. Hirviö taitaa tehdä nyt, se lyö kerran iekuria ja kerran jolmia. Ensin jolmihin osuu, tekee maksimi damaget. Jolmi on vielä hätintuskin pystyssä. Iekuria lyödään, että tuntuu krittaamassa iekuria. Ui. Ja uusi attack rolli. Joo. Ja taitaa osua iekuriin. Jup. Se tekee tupla damaget sitten. Ding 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 ding. 16 vahinkoa iekuri, ei nyt tullut. Ei. Iekurikin tuntee niin, lisää syövyttävää nestettä hänen kasvoillaan. Poor Eagle. Jameson alkaa nähdä ystävänsä kärsivän ja alkaa päättäväisesti rikkoa tätä paralyysiä.
Samoin Polmer, joka kissa ilmeisesti raapii hänen kasvojaan jo niin syvältä, että alkaa tuntuakin jossain. Kissa on ollut kans paralyysissä. No nyt siitä päästään. No, mä vähän veikkaan, että se kissa on päässänyt sen reffiseiviksi, se on niin notkea. No, se täällä pystyy tulla tuohon viereen, mutta ei taida saada sneak-attackia iskettyä. No tuo ihan vaan niinku normi. Mistäpä se sais? Ei se saa. Ei. No joo. Ja tää tekee... Yrittää pitää puukkua tohon otukseen. Se olla jostain refi pois tai joku flankki tää tammasta. Jekurin vuoro. Tekeekö Jekuri jotain? Mä vähän veikkaan, että Jekuri ei ehkä halua olla kombatissa enää tuossa vaiheessa hirveästi. Joo. Mä vähän veikkaan, että se lähtee repimään tossa, mikä toi nuo, Denstonia. Joo. Tökkimään sitä. Joo. Nepelon soittaa musiikkia ja sille on aivan inspiroitunut tästä Ulmaksen rohkeudesta vetää niitä vanhaa naista turpaan ja kannustaa, että hän tekee tästä suuren laulun vielä joku päivä. Ota sillä Hagille muuten 2 lisää damagea sen takia, että se tulee 2 ylimääräistä vahinkoa sitä laulusta. Joo. Nöyryyttävää laulamista. Ja... Mord kasaa itseensä vihdoin ja viimein. Ja vetää... Uuteen nousuun, kyllä. Mord siirtyy tohon. Mutta ei ehti tehdä vielä mitään. On silleen, että hakkaa itteensä naamaan, että varmana ei pelkää enää mitään. Arjo vetää hyökkäyksen tuolta ja ihan turhalla heilumisella krittaa. Yrittää ainakin. Vähän veikkaa, ettei johtuu oski. Joo, ei ole normitaan pakettia. Joo. Plus 2 muistusta. Ei damagea. Eikä 5 vahinkoa. Joo. Tai se huitoo siinä, luuli osuneensa johonkin, mutta ei oikeasti osu mihinkään. Jolm toteaa kyllä, että hän ei tässä enää niin paljon pysty. Hän vetää 5 foot stepin. Se voi myös retriitata niin pitemmän matkan niin, että se pääsee kauemmas, koska se ei oikein mahdu minnekään niin pois siihen. Me ollaan smalleja ja kyllä me mahdotaan vierekkäin. Niin, totta joo. Meitä... Jolm perääntyy toke silleen puolustavasti ja se perääntyy taaksepäin on silleen, että mä en pysty tähän, mä en oikeasti enää pysty tähän. Sitten se on Ulmaksen. Taas läpitään naisrasvoihin. Varmaan osuu tatsaaseen. Osuu. Oh. Siinä 28 pistettä vahinkoa. Joo. Kerropa mitenkä banishaat tämän otuksen takaisin omaan kaikkeuteensa. Mä läppäsen oikealla kädellä sillä että se on, saa helposti sen kiinni. Samalla venytän toisen käteni alakautta sen tuolta takaa ja nappaa sitä takapäin naamasta kiinni ja sitten imen sen elinvoiman tuosta sen otsasta pihalle. Ja otan tuosta sitten itse asiassa 20 ylimääräistä. Joo, 20 ylimääräistä hitpointtia. Nyt mä oon sitten mun 37 noita temporon hitpointtia. Ihan naurettava määrä. Ja on sillain minun äitini oli paljon kovempi. Hirvitys heittää reffiseiviä tulipallon luota, taitaa väistää tulipallon. Joo. Ja sitten tulipallo tällä vuorolla katoaa. Okay. Mä siellä se toisessa sivuun, kun sä varmaan pystyt tekemään kerran uuden. Joo, mä teen uuden, joo. Hirvitys lyö Olmia. No ei tainnut, mutta ei pitäisi osua Olmiin. Olmi väistää ketterästi. Ensimmäisen ja sitten toisen. Krittaa melkein. Katsotaan. Joo, Olmi
Ei ongelma on armori sen verran. Ei. Horn osuma. Se on 2 Eli mä nyt muistan väärin tämän otuksen. Äkiä ei enää oo. Mitä mä tekee? 1d6. Joo. 8 pistettä mieheen. Noin. Ja sen pitää tehdä se reffi-seivi korroosiota vastaan. Tää reffi oli 11. Joo. Elikkä Olmin panssarit ei sula. Denston pääsee toimintaan. Jee! Mitä hittoa täällä tapahtuu? Tämä on ihan perseestä. Perseetkin on perseestä. Näet, että Iekuri on pikkasen sulanut. Iekur... Tule taakseni. Lähdekö Denston lähitaisteluun? Kanssani Denston Jeesus. Mä otan stepin taaksepäin. Noin. Ja heitän granaatilla karvamörkkyä. Saatko sä niin, poistettua siitä niin, splashista yhden vai useamman kaverin? 3. No sitten ei mitään. Joo, heitä vaan. Heitä. Hetkonen, oota nyt mulla tuli väärä. Siellä tuo +2 ylipäätänsä myös. Joo, ja mun kannattaa tätä käyttää. Hei. Missas? 14. Missas? Elikkä toi... Tekee vaan splashia sitten varmaan. Kun se osuu tohon. Joo, mutta sä voit poistaa kaikki kaverit siitä kohdasta. Niin eli se otus heittää kumminkin reffiin se otus, että ottaako se puolet sitä flashista. Se ottaa sen, se ottaa puolet, eli se ottaa 3 pistettä vahinkoa. Polmer ja Palmer ovat takaisin actionissa. Nee. Viimeinkin täällä on joku muukin, joka tekee jotain kuin minä. Joo. Mietin, että muuttuisi haikalaksi, mutta mulla ei oikeesti ole trenaa siihen. Toi on varmaan niin kauhean syvää, että siinä kauhean haikalla ja hirveitä operaatioita voi tehdä. Niin, jos olisi larkeita, se ihme. Hirveä haikala. Ei liiku mihinkään. Onkohan mitään lentäviä öttiäisiä, jotka iskisi vaikka... Ei ne vissiin iske dexteritillä mitkään. Joku ampiainen. Tää tekee Eagle. Joku small. Onko sitä vaikka tuolla Reiofrostilla tai jotain? Ei mulla on mitään semmoista. No mulla on semmonen yksi. Reiofrost on Ei oo mulla parempia. Anteeksi. Onko? No niin, nyt lähtee. Joo. Mun eläinmuodot on kyllä enemmän utiliteettia suoraan sanottuna. Joo, siis siihen saakka, kunnes sä rupeat saamaan jotain niinku huge-animaleja, large-animaleja, niin ne on vähän utilityö, juu. Sitten kun sä rupeat saamaan jotain niinku, että olen vittu mastodontti, niin sitten se alkaa olla ihan kätsiä. Mä saisin Summon Monster 3.
Summon Monster 3 sais krokotiilin. Onko se hyvä? Joo. Crocodile. Crocodile Dundee. Tääkin aika kämäinen. Ei se mitään. Summonoidaan krokotiili. Aapo. Fuck. Fucking crocodiles everywhere. Crocodiles Se tulee tonne viereen, se on large. Ei se tuu sun viereen. Ei, kun mulla on sen kantamaa vähän se. Se nöttiä sen viereen ja se puree sitä puulätäkillä. Ulmas, se on nyt sun kontrollissa ja... Heitä hyökkäystä. No flankki. Mitä flankista sai? +2. +2 ja sitten se saa varmaan ton partin musiikista, kun se krokotiili tietenkin ymmärtää klassista No se musiikkia. 17 aaseta vastaan. Ja sitten +2 tuosta soitosta, eli 17. 19. 17. Tuossa on se. Laski on niitä monareita osa. Okei, joo. Ei se osu siihen. No sitten se tekee jonkun häntä huispaus. Teivuhauksen. Ei vissiin sitten. Ei. Joo ei. Ulmilla riittää hitpointit, yrittää tehdä juttuja. Ja osuu. Hei, sehän saa nyt sneak attackinkin vissiin. Niin saa. 2d6 plus jotain se sneak attack. Eipä kattoo sen. Strena antaa se +2 ja sitten ase on joku +1 tikari varmaan, niin se on D4. En lasken oikein. hurja hyökkää. Joo. Yrittää ainakin olla kauheasti. Sitten Iekur. Iekur, the great killer. Iekur on ottaa kyllä nyt vähän niinku Hittiä. Iekur on vaan, että fuck. This not good. This not good. Ja toi... Wow, so much hurt. So must go on. Yeah. Menee tonne. Heitä reffiseivii, että liukasteleeko se siellä niinku... Ei on niin, se on nelijalkainen ylipäätään. Joo, se on nelijalkainen ja sillä on naurettavat niin korkeita. +15 in Rocky Areas. No niin, joo. Muistaakseni tai jotain. Epäluossa heittää juttuja, että toi ilmi menee sivuun, että tää niin meidän upea johtaja pääsee takaisin toimintaan ja heittää reffiseiviä. Hän tällä kertaa onnistuu tulemaan paikan päälle ja ampumaan Magic Missileä. 1, 2, 4. Tuikuttaa vahinkoa. Maria ottaa varmaan pesäeroa tuosta otuksesta. Oi. Pystyssä. Mutta ei vittu Burning Hands tee heitä Jolmkaas voisi perääntyä kohtuudella. Ulmas. Joo. Käydään maan uuden pallon. Saa mennä tosta tik dok tuohon ja se ottaa reffiseili. Joo. Joo, väistää sitä. Ja sitten se on mun vuoro siinä. Se menee standard action tuon tekemiseen ja muu action sen liikuttamiseen. Joo. Sitten se heittää väistämistä, epäonnistuu väistämisessä. Paljon se ottaa vahinkoa?
ei se ota mitään, kun se ei syttynyt tulee alun perinkään. Jos se ottaa vahinkoon, niin sitten se syttyy aina tulee. Se ei ottanut sitä ensin vahinkoon, niin ei sitten ota mitään. Okay. Se voisi vetää vaikka tätä Crocodile Dundeeta turpoa. 14 ei varmaan osu. Pitääpä tarkistaa. 29 luultavasti osuu. Meillä oli puolustuksiin Ponariako, oliks meillä ei? Ei ollut. Osuu se. Se ottaa 3 damakea. Ei varmaan banishaannu vielä toi No krokotiili. ei. Sillä on 28 maksi. Joo. Denstonin vuoro toimia. Denston! Ei kai siinä Denston mitään muuta tee kuin nukettaa pommilla lisää. 12 varmaan missaa. 14 tossa tuo. Se on bonukset partista, mutta missä on? Ja heitä sitä reffiseiviä. No. Väistää 3 pistettä. 3. Hänen krokotiiliinsa. Natural 1. Wow! Mitä sä yritit? Yritti purra sitä häntälyöntiä on siinä kanssa. 2-1. Tuleeko se Natural 1 jotain kauheeta? Vähän veikkaa, että se lyö... Heitä uusi hyökkäys, se varmaan niinku... Tai oikeastaan se voisi ottaa tosta niin heitä reffiseini silleen, että se melkein syttyy palamaan tosta tulipallojutusta, joka pyörii tosta hirviön päällä. Ei se syty, kun se on vees. Mutta koska ajatus, ehkä se voi ottaa siitä jotain vahinkoa. Ei tää silleen niitä... Reffi. No sen verran damakea. No 1 piste damakea, ei paljon tullutkaan krokotiilissa. Joo, ei siis ei voi. No, vähennä sieltä taas. Mulla ei oo kontrollista tuo krokotiili edes. Sitten Polmer sieltä ampuu nyrkillä tuota otusta. Ampuu nyrkillä? Kyllä. Eikö vittu Transform, että sä ammut nyrkkisiä? Joo, 16 touch-aseta vastaan. Osuu tatsaaseen. Näin toitakin damakea. Mutta Hadoukenilla. Hadouken. 7 bludgeoning vahinkoa. Onko? Olmi käyttää tilaisuutensa. Muistan sen. Se ei ihan hirveesti niitä ponareita tällä hetkellä. Flat food. Frankia. Kuuluuko tuo Polmer iskee tuolla telekineettisellä nyrkillä, niin emmonen niinku Batman, semmonen pau. Varmaan märkä lässähdys pääasiassa. Tää yksi saa sneak attackia taas. On hyvä sekin. Tähän tuo Jolmi pärjää noitten. Sitten Iekur varmaan pysyy turvassa. Kiu, ei tuolta uskalla mihinkään mennä. Eipä ei tee mitään. Sitten toi Mord pyörittää sauvaansa ja kästää Scorchireitä. Saa miettiä taas sitten niinku... Mikä sen Charisma Modifier on ja... 5. Ja Loitsun leveli on... Passi. Loitsun leveli on 2, elikkä... Se on... Scorchirace. Se on 7. Siis Loitsun taas, se on 2 levelin Loitsun. Joo, okei. Okay. Niin. Elikkä niin se on siis 10 plus sen Charisma Modifier, eli 5. 5. Plus DC-tä se on laskenut. Eikä joo, elikkä
Se on sen 5 plus sen base attack Leveli. bonus. Base attack bonus. 7 levillä se on 3. 3 plus 5, eli 8 pohjalta. Joo, 8 plus. Okay. Ei! Scorcher Ray... Ammu toinen, se ampuu toisenkin katon, niin heitä toinenkin. Joo. Joo. Morti, ei oo tää Mortin päivä, ei. Ei helkkää. Arvio perääntyy onnistuneesti. Ja Jolm astuu tähän ja huutaa niitä Mordille ja Ulmakselle, että onko meidän mitään tehtävissä, täytyykö meidän perääntyä nyt tästä? Ja on ainakin ihan loppuun käytetty. Kyllä se kohta kuolee. Ulmaksen Heitä sitä vaikka kivillä. pieniä kiviä. Mitäs teet, Ulmas? Minä? Minä menen tohon ja sitten mä menen tosta tonne, eikä yhden askeleen tosta heitetään varmaan reppiseiviä vai mitä? Joo, heitä vaan. Sats reffisevis sats. Klikkaa refleksiseiviä. On toista. Kaadut. Eikä mä menen tohon rähmäleen vai? Joo. Joo. Denstonin kanssa olet silleen, eli Denston ota sua syliin. Sukun. Joo. Ja toi heittää reffiseivin toi mörssy, että palaa tuossa pallossa. Jep. Kyllä se väistää. Kauheita seivejä heittää. Se hyökkää krokotiilin kimppuun kahdesti. Osuu ekalla ja osuu myös toisella hyökkäyksellä. Krokotiili ottaa 13 pistettä läppyä. Sitten on Denston, jolla on Ulmas sylissään. Ulmas sylissään. Tididitti. No mä käytän mun liikkumisactioni niin Ulmaksen tiputtamiseen tohon rannalle. Kyllä. Ei. Väärä ranta. Tonne ylöspäin. Mä oon tänne päin menossa. Olet vai? Oh. Siis se sun momentum on sinne päin vai? Ok. Joo. Ok. Ja sitten mä katon yhden jutun äkkiseltä. Mä katon, kannattaisiko mun käyttää halfling slingiä ennemmin kuin heittää granaattia. Mun luo, niin saat tulta niitä kivies päälle. Mä itse asiassa sen voin itekin tehdä, kun elemental weapon settiin, mutta mä en osaa sitä käyttää, niin mä vaan heitän pommia. Ei, 20. 20, kyllä sä osut 20. Jei! Eikä, mitä siihen tulo? 17. Reffi-save. Ja se pitää heittää reffi-save siitä. Joo. Limaisa on tuo limainen olento. Kyllä. Limainen ja notkee. Siitä saat varmasti hyviä komponentteja. No ei oispa mulla tuo Charm Monster ollut tohon, eikä siihen ihme öttiäisenä. Näytti uhkaavalta, kun se oli 1. No, Polmer. Jos niitä olisi ollut 10, niin se oli sillä, että ihan, niin ne ampuva tulipallo. Niin, mutta joo, krokotiili. Muista flankkia. Olisi siistiä, jos tuo krokotiili osuisi kerrankin. Oletko sä laskenut tuohon Pardin plus 2 ja flankki? Laskenut ihan kaiken. No niin, Ja sit mä vielä telekineettisesti nyrkitän sitä. No, sen osu. nyrkki kohistuu.
Olmi vetää hyökkäystä. Puukottaa. Tekee osumaa. No. Ja Iekur varmaan ei tee mitään. Mordiin päästään. Mord ampuu Magic Missillä. Hyvitystä. Tää juoksee, Arja juoksee toiseen rannalle. Joo. Ottaa heittää kivillä. Kulmattua. Joo. Mä tajon käteeni shield touchia, sitten mä läppäsen tuolta 5 feetin päästä sitä touch attackilla. Nyt kädet venyy. Se on niinku se efekti, että mä pystyn tekemään Niin, mä ajattelin, että tuossa on kuitenkin niinku 10 feettiä, mutta jos sun kädet venyy, niin... Ei, mutta kato, mä pystyn siis 5 feetin päähän. Tuohon ei jätkähän ei oo oikeesti 10 feettiä. Vaan 10 feettiä on... miten toi viiva vedetään? Millä nappualla? Se on toi tuossa vasemmalla on toi toolbar, niin sen keskimmäinen on toi viivoti. Niin, eikö 10 feettiähän on niinku oikeesti tosta, niin... Joo, okei. Tonne on 10 feettiä. Tai niin, no, toi nyt näytti ihan väärästä kohtaa, mutta periaatteessa tuosta mun ruudun edestä tonne ton ruudun taakse on 10 feettiä. Okay. No. Ja tohon ruudun 5 feettiä. Mulla on 5 feetin reach, jos mulla olisi keihäs, mä voisin tökkiä tosta sitä. Niin samalla ollaan mun käsi venyy ja mä voin läppiä sitä sieltä. Eli touch AC-hen, on tää +2, kun se on flänkättynä. Osuu vissiin. Ei oo kysymystäkään. Ja se ottaa 1 D6 vahinkoa, koska tämä ei ole niin kauhean tehokas loitsu kuin se toinen loitsu. Mutta se ottaa myös 2 pistovahinkoa. Jäädä. Ja sitten se ottaa forttisave. Forttisave. No nyt että päästä näkemään tämän jätkän forttisave. Ykkönen. No juu. Ei mitään. Se olisi ottanut trena-vahinkoa vaan, jos se olisi feilattu. Joo. Mutta eipä Siinä, niin heitä sille restesiin myös, että palaako se pallo. Joo. Se feilaa. Palaa pallossa, eli ottaa 24 pistettä vahinkoa. Yes. Semmoinen kysymys, että eikö se kohtaa kuolla? Se näyttää ainakin niin, jo aika kärsineeltä. Se on tosta sellainen raakalasku mukaan, josta mun hommista on ottanut kumminkin jo melkein 150 pistettä vahinkoa. Pitää paikkansa. Mutta joo, eipä siinä vaan mitään. Siis en rupea sillä niinku kyseenalaistamaan, mutta että sillä on vaan... Ei, mä sallin sulle Arcane-checkin heiton, kun sä nyt rupesit kyseenalaistaa tätä hommaa. Hyvä, heittää Arcanea. On skilleille käyttöä. Mikä sillä on, kun se ei kuole? Se on ollut tuossa grillissä jo aika kuinka kauan. Knowledge Arcana. 24. Joo. Sä tuut ajatelleeksi, että sillä on aika varmasti joku niinku heikkous ja sillä on aika korkea, niin kun se on, otat huomioon mitä kaikkea se on muuten niinku kestänyt, niin sillä on aika korkea niinku resistanse. Tämä kredyttiin, joo, kyllä. Niin. Että tosta otustyypistä, outsideri, niin sen tietämiseen. Se on outsideri, se laitetaan knowledge planes siellä. Planes. Joo. Se on outsider. Joo. Ei sitten mitään. Seuraava vuoro. Joo, okei. Denstone. Jei. Mä heitän taas. Boom. Jei. Oho. Katsotaan. Oikein tsekataan, onko tuossa Vampire-tästä katsassa joku niinku raja? Että... Se epäonnistuu tuossa DC:ssä, eikä mitä siitä nyt tuloo sitten? 22. Ei siis
Niin siis, toihan on se DC, eikös toi 2-2? Ei, kun se on se Damage. damage. Mikä se DC? DC on 17, lukee tuolla okei. Rolling Damage ja Fire Damage Ref DC 17. Eikä feilaa, eli 22 pistettä vahinkoa. Plus 2 siitä, Joo. eikö se Bardin juttu antaa vielä lisää, niin Joo, okei. ja niin tosiaan tuohon mun läppäsynkin tulee muuten plus 2 sitten, eli otan sieltä plus 4. Joo. Siltä. Denston tekee vahinkoa otukseen. Polmerin vuoro. Täysosuma. Kaksi ja 23. Aseita vai? Aseet vastaan. Osuu, molemmat osuu. Nonni. Oliko vahinkoheittoihin Bonaria? 2 pistettä. Plus 2. Eli se ottaa 16 ja kräpätään. Crappikin vielä. Ja sitten se ottaa. Ei vaan yhden damage rollin. Joo, sit tulee vielä tosta toisesta. On vielä 10. Lisädamakea vai? Joo. Ei. 16 ja 10 ja se on kräpissä. Elikkä Grapplessa ne se ottaa nyt sitten -4 sen reppiseiliin. Joo. Niin et sä ammut vielä jonkun jutun vai? Polmer lyö vielä nyrkillä 7. Ihme systeemi. Se tekee nyt sitten. Joo. Nyt Polmer tuntee niinku iskunsa. Nyt tuo se Batman ääni. Sen lässähdyksen lisäksi. Oho. Pong, pau, chup, paf, auk, urk, pau. Ping. Okei, sitten. Kolmikin osuu. Tää on nyt saanut sen ikätäkin aika monta kertaa putkeen tää mies. No siis se kertoo vaan siitä, että se on hyvä rogue. Jekur hengaa varmaan ja hali Denstonia, että ole kunnossa mies. Se pelottaa Mord. Toi, hetkonen, Iekur heittää Perceptionia löytääks jotain ruokaa. Onko? Vai hetkonen, ootas. Joo. Missä se mun Perception on? Tossa. Jekur löytää niin pienen säälittävän kalan. Oi voi. Lammikkokala. Nämä muut jätkät ei tee oikeastaan yhtään mitään, niillä on jutut aika lopussa. Minä. Sitten... Minä teen taas tuon Tatsättäkin. Krittaat vai? Tatsätäkin ei vissiin saa kritistä mitään bonaria. Joo. Elikkä ihan normi damage vaan. Joo. Elikkä... No eikä siis... 23 pistettä vahinkoa. Yes. Sitten mun pitää heittää. Siitä on nyt sitten elikkä 2, 4, 6, 9, 10 pistettä on necrotic vahinkoa tai niinku negatiivinen energia vahinkoa. Joo. Ja sitten 6 pistettä on happovahinkoa ja 10 pistettä on happovahinkoa ja sitten 1 piste on cold vahinkoa. Joo. Ja se ottaa sitä porttiseivisellä. Joo. Sitä mä ajattelin, että nyt on varmaan se forttiseivi-paikka. Joo, Taitaa onnistua. Joo, forttiseivi onnistuu kyllä. Sitten se heittää reffiseivin, että palaukset, koska se ottaa -4 siellä reffiseivistä, kun se on kävissä. Ja olisiko se pitää ottaa tuossa äskenkin reffiseivi, mutta miinus? Sitten se olisi 18, kun se on grapples kumminkin. Mutta oli forttiseivi. Ei forttiseiviin tuu miinusta.
Siis mä heitin väärin sitten. Oota. Se on... Näin. Nyt se on heitti forttiseivinsä. Ja sitten... Ja nyt se heittää reffiseivin sitten oman vuoronsa alussa. Ei kun nyt siitä syttyykö se tulee. Tai tekee se pallo sitten se on pienempi vielä, mutta se epäonnistuu jo. Joo, eli pallo tekee vahinkoa. Joo. Onko tämä jätkä muuten älyllinen? Pitää välein katsoa. Mielestäni joo, mutta että tällä ei oikein ole niinku... No tällä ihme luolamieshirvitys, niin ei sillä oikein nyt sitten tuollainen enempää. Okei, tuossa vaiheessa se, niin, kun toteaa, että niin, se alkaa olla niin, loppuun kulutettu, se yrittää lähteä juoksemaan karkuun. Siihen saa sitten Attack of Opportunity ja toi krokotiili ja Olmi. Joo. Onko se räpissä? Joo, niin se on. Sen täytyy yrittää, ennen kuin lähtee mihinkään, se täytyy yrittää voittaa grapplia krokotiilia vastaan. Combat manuuveri ja kone. Combat manuuveri on tsekki. Tuon combat manuuveri defensee vastaan. Täällä on niin naurettava heikko strena tällä otuksella. Tällä ei kyllä hirveästi mahdollisuuksia. On siellä... Combat manuverit menee Dekans Dexan puolelle. Sieltä tulee Dexa ja strena ja base defense ja sitten plus... Joo, niin. Niin se on defense, se heittää tsekin combat manuverin bonuksella, niin se on vaan strena-pohjainen, joo. Joo. Vai Dexa-puolella. Teekö Dexa tai jotain tämmöstä? Hitti 15, ei tää varmaan sen krokotiililla ole. Ei pääse pois siitä. Se pimpuilee. Sitten Denston. Denston tekee sen, mitä One Trick Pony Denston osaa tehdä. Osuuko 17 touch-aseen? Osu. Jei. Se heittää niitä väistämistä. Krittaa väistämisen. Oh, no. Elikkä ottaa joko sen 3 pistettä vahinkoa tai sitten voit sanoa, onko se krittäisi, että se väistää sen kokonaan. Niin se väistää sen kokonaan. Yes. Joo. Ja voi tässä vaiheessa jo paljastaa, että muutenkin, että tähän ei nuo niin pikkujutut hirveästi vaikuta, kun tällä on Unkanidoske. Niin. Tää on niin vimainen, että niin, kaikki vaan niin kuin luistaa siitä. Volmer voi tehdä nyt sitten juttunsa. Tähän tän... Se on räpiis. No ei se vissiin jatkaa sitä pureskeluja. Niin. Pureskelu tai sitten konstriktia vai mitä ikinä se krokotiili pystyy. Konstrikti on käärmeetti, että se jatkaa pureemista periaatteessa. Osu. Joo. Se... No niin, 30 yhteensä. Joo, se niin sun toi... Kuvaile mitä sun krokotiili tappaa tämän niin pureeksi sitä ja sit se lakkaa panemasta vastaan. Repi sen jalan irti tai jotain ja sitten se niinku, tossa niinku tikareittejä, tulipallo ja läpsyttely ja krokotiilin repiviä hampaiden keskellä niinku loppujen lopuksi kaatuu. Kyllä. Siinä oli hirviömäinen peto on kaatunut. Melkoinen puolitus jengi piti olla kyllä tommoista kaatamassa. Sammutan sen tulipallon siitä ja että mikäköhän helvetti tuo mahtoi olla? Et on nuo ihmeen pikkuja, että ei taas innostu, niin pyörätäpä niiden kautta vähän sitä sun tulipalloas. Kuinka monta vuoroa se kestää toi sun tulipallossa? Se on nyt 2 vuoroa ollut käynnissä, että kestää 6 roundia vielä. Eikä joo, Se liikkuu 30 piittiä vuorossa, niin se... Ja näitten reflekseivi on niin surkea, että sä niinku käräytät tuossa kaikki nuo pikkuliskot, mitä tässä on. Nuo pienet pois, tosta saa olla vähän rauhassa tässä. Joo. Tuolta noin kiertää niitten kautta juuri. Joo. Mä niinku, ja sitten laskeskelen, että
Siinä alkaa olla loitsut aika pitkälle käytetty. Tää teidän pelokas sammakko-kaveri palaa takaisin teidän luoksenne nyt, kun tää kombatti on. Joo. Ennen kaikkea ongelma on se, että meillä ei ole sitä parantajaa. Jolm istuu kyllä niin tuonne maahan ja on siellä totta turiset. Ai vitsi, että sattuu paikkoon. Ja kattokaa nyt mitä se teki minun paidalleni ja minun hienoille nahkatakilleni. Kamalaa. Suorastaan. Minusta tuntuu, että meidän täytyy vetäytyä täältä, vai mitä sanoo Pomo? Mort toteaa, että no totta vie. Tämä oli No, mutta käymme muualla, annetaan parannusta ja tulemme takaisin. Otamme tuon limatalta mukaan. Ainakin Niin. se hävitetään siihen malliin, että siihen ei minä nouse. Syötetään se vaikka tolle Denstonin tyttärelle. mitä Denston on mieltä asiasta. Joo, voi olla, totta kai. Täytyy sitä pitää tyttärestä huolta. Ruokaa. Niin. Se on ainakin aika hyvin valmisteltu. En niinku paremmin tiedä enää. En tiedä, että voiko olla paremmin kokattu ja puoliksi pureskelta. Wow. Se oli vähän semmoista pehmeätä tavaraa muutenkin. Minun täytyy melkein kysyä, että syökö toi oikeasti tuo? Tuo hirviö vai? Ei, No. niin siis silmäotus. Niin. Kyllä se rupeaa imeskelemään niitä se hiuksia. Ihanaa. Ja sit pikkuhiljaa se suu alkaa venymään sillä ja sitten kasuaalisti toi syö se yhden. Menen sitä ohitte ja sitten kun on kävellyt Vinefitin päähän, niin vedytän kätteni taaksepäin ja taputan sitä hellästi päällä alle. Ja kävelen vasta tonne minne toi ikinä viekään. Tai sinne niin kuin mennään täältä pois. Sieltä löytyy niin siis ne menee katsomaan Mordia ja Arjaa ja ne toteaa, että sieltä löytyy, se on se hirviön pesä siellä. Joo. Niin sieltä löytyy, sen lisäksi että siellä on niinku se pesä rakennettu suurin piirtein kaikkien noiden niinku pikkusammakkootusten niinku luista, jota sillä on ilmeisesti niinku, jota se ilmeisesti pitää diettinään pääasiassa, kun ei ne osaa oikein varoa sitä. Niin sen lisäksi siellä näyttää olevan paljon niinku erilaisia niinku esineitä, joita se on niinku kerännyt pesän lisäksi. Siellä löytyy aika tuimat määrät niin kaikenlaista pientä roinaa, joka on enemmän tai vähemmän lian ja liman ja korroosion peitossa. Hyvä. Ehkä me otetaan vaan nuo eikä palata enää tänne. Ja mitkä nuo? Niin ne esineet, joo. Niin. Elikkä... Mistä meille maksettiin? Meille maksettiin siitä, että... Ai niin, meidän pitää pitäis visitää kartta tästä mestasta. Malminäytteitä ja sitten jalokivistä ja kartoista maksetaan hyvin. Joo. Elikkä me mennään ulos, parannetaan ittemme, tullaan takaisin ja etsitään sitä malmia ja niitä dimantteja.